Puhutaanpa hieman Skills-hankkeesta ja henkilökohtaisesta budjetoinnista. Henkilökohtainen budjetti antaa jokaiselle meistä oikeuden tehdä omaa elämää koskevia päätöksiä ja elää täyttä elämää. Tiedäthän, tämä oikeus kuuluu sinulle, minulle ja ihan kaikille meistä ilman mitään poikkeuksia. Ja kaikissa elämämme vaiheissa, lapsena, aikuisena ja ikääntyessä. Oman elämän asioista päättäminen on ihmisoikeus. Mitä tämä tarkoittaa sinulle, työntekijänä? Se tarkoittaa, että sinulla on tärkeä rooli auttaa minua selvittämään, kuinka paljon haluan hallita elämääni ja miten se on mahdollista. Tarvitsen sinua tarjoamaan minulle tietoa ja kuvailemaan selkeästi eri mahdollisuudet, jotka auttavat minua elämään täyttä elämää. Pysythän vierelläni, vaikka se ei olisikaan helppoa. Tarvitsen apuasi, jotta saan itselleni tukea, joka on joustavaa, kun asiat muuttuvat, ja että tuki sopii aina juuri minun tarpeisiin. Miten voit onnistua tässä työssä? Tarvitaan tietoa ja taitoa. Sinulla tulee olla tietoa henkilökohtaisesta budjetoinnista ja siitä, miten se maassamme toimii. Ja ennen kaikkea sinun tulee olla kunnioittava, huomaavainen, positiivinen, sitoutunut ja taitava keskustelemaan ja käymään aitoa dialogia. Joten ota selvää henkilökohtaisesta budjetoinnista. Tiedosta roolisi. Tunnista ne taidot, joita tarvitset työsi tekemisessä. Ja ota hyöty irti hankkeemme työvälineistä.